Stepanovic oli 25. kolmen kierroksen jälkeen. Eli ei ainakaan kovin paljon paranna. Ja sitten Megan Benfeito Kanadasta. Siellä tulee käsiltä lähtevä taaksepäin 3 volttia kerien. Kyllä. Kyllä, niinpä. Varma käsin seisonta. Ja hän ottaa selvästi vauhtia nyt. Noin. Ja hyppy jää pahasti ali. Kyllä. Benfeito oli 10. kolmen kierroksen jälkeen ja nyt tulee kyllä sitten reilusti varmasti takamatkaa siihen, mutta tosiaan 18 parasta aikanaan sitten pääsee välierävaiheeseen ja kyllähän Megan Benfeito siinä vaiheessa vielä, tai tämän hypyn jälkeen vielä